kun hän oli syönyt ja juonut, hän aloitti sanoen: Sir, laulujen laulun ensimmäinen sana on isolla shin, kirjaimella. Aakkosten toiseksi viimeinen kirjain. Tooran ensimmäinen sana, Bereshit, alkaa suurella peit-kirjaimella. Aakkosten toisella kirjaimella. Mikä on tämän selitys? Kysymysmerkki. Shin on taivaallisen merkavan salaisuus, ja siksi siinä on kolme pylvästä. Sillä ne patriarkat ovat merkava. Ja koko laulujen laulu on yhtä taivaallisen merkavan salaisuutta. Ja siksi se alkaa kirjaimella shin. Beit, suluissa talo, on maailman koti. Maailma perustuu siihen. Tällä tavalla kirjojen alussa on näitä neljä. Niiden kirjoitustyylin ja erilaisten salaisuuksiensa mukaan kirjoitetaan nämä alkukirjaimet. Nämä kirjaimet ovat suuria. Ne kohoavat yli muiden kirjainten. Ja tuo kirjain on jokaisen sen kirjan salaisuus. Ne ovat alef, aikakirjojen alussa. Beit, ensimmäisen Mooseksen kirjan alussa. Mem, sananlaskujen kirjan alussa. Ja shin, tämän laulujen laulun alussa. Nämä neljä suurta ensimmäistä kirjainta. Joka tuntee ne, tuntee koko sen kirjan salaisuuden. Sillä laulujen laulu on kirjoitettu tuohon kirjaimeen. Se kirjain opettaa koko teoksen salaisuuden. Alef, ihmisen, Aadam, kuva ja salaisuus. Ihminen kahdella tavalla, kaiverrettu pääksi yli kaiken, sillä huippu on kruunattu. Halliten koko kirjoitusta, kruunattu levitäkseen alas. Kirjain Vav on Aadamin kuva ja salaisuus. Täydellisyydessään hän ja hänen puolisonsa, Dalet, pitää kiinni hänestä, muodostavat Aadamin täydellisyyden. Mutta on toinenkin näkökulma. Vav on Aadamin muodon keskellä. Ja siihen liittyy molemmille puolille jud, kirjaimet. Käsivarsien mukaan muotoiltuna toiselle puolelle ja tälle puolelle. Tämä on alev, Aadamin muotoa ja salaisuutta. Siksi alev on kirjoitettu aikakirjojen alkuun isommalla. Tämä kirjain tekee Aadamia täydelliseksi hänen sivuillaan ja hänen tasoillaan, hänen jälkiläistensä kautta. Aadam, kokonaan täydellinen. Beit tarkoittaa sanana taloa. Se on koko maailman talo, ympäröity kolmelta suunnalta. Ja ylhäältä ja alhaalta koko luomakunta on siinä kuin yhtenä. Kolme suuntaa koko maailmalle.
mutta pohjoinen jää muotoilematta, sillä se on sitä pahan aluetta, jossa kaikki maailman pahuus asustaa. Tämä on sitä, mitä kirjoitettu on, pohjoisesta avautuu pahuus. Suluissa Jeremia 1 ja 14. Koska peit on talo ja koko maailma, maailman rakenne, se on kirjoitettu isolla kirjaimella Toora-käärön alkuun, kuvatakseen koko teosta. Tämä kirja on valmistettu niin kuin luomistyö. Sen 42 kirjaimisen nimen salaisuuden kautta. Sen, mikä on luomistyössä sisällä. Sen seurauksena tuo kirja alkaa kirjaimella peit. Suluissa 2. Ja päättyy kirjaimeen mem. Suluissa 40. Sillä koko kirja on kirjoitettu tämän 42 kirjaimisen nimen salaisuuden kautta. Kirjain mem on avaus täydellisen naisen salaisuudelle. Soturinainen Eshet Kail. Suluissa sananlaskut 31.10. Kruunattu omalla kruunullaan. Koko sananlaskujen kirja. Mishei. On tästä. Se ei ole mitään muuta kuin tämän soturinaisen ylistystä laittaakseen miesten ajatuksen järkiinsä. Ja varoitukseksi pahaa naista vastaan. Tämä on sitä, mitä on kirjoitettu, suojellakseen sinua pahalta naiselta. Eshet ra. Suluissa sananlaskut 6 ja 24. Ja saadakseen sinut lähemmäs tuota soturinaista, ylhäisen elämäntyylin kautta, siten se suuri mem tämän kirjan alussa kertoo siitä, että koko kirja jatkaa tämän salaisuuden äärellä. Sin tulee yhdeksi sen taivaallisen merkavan salaisuudessa. Sillä ne isät ovat se taivaallinen merkava. Abraham ja Iisak yhdessä, nämä pitää sisällään tuon. Tuo pitää sisällään tämän. Jaakob tulee keskelle. Tasapainoittain molemmat puolet. Näin ne ovat kaikki yhdessä. Siinä korkeimman maailman salaisuudessa. Mutta sen seurauksena tämä ylistys on koko laulujen laulu. On siinä taivaallisen merkavan salaisuudessa. Se sitoutuu siihen kuninkaaseen, joka omistaa rauhan ja siksi se on enemmän korotettua. Se liittyy kuninkaaseen heti kirjan alussa ja osoittaa, että koko teos kulkee eteenpäin tällä salaisuudella kaunistettuna. Tämän salaisuuden kautta tämä kirjain tuo esille koko kirjan suuruutta.